No niin, ja kiitoksia, ja minulla oli kunnia aloittaa tämä tilaisuus ja näköjään lopettaa myöskin. Luen tässä pari runoa tässä lopuksi. Ensimmäinen runo on Routaisen maan lapsi. Verhona sarastavaan päivään, Routaisen maan viimeinen huokaus. Orastava vihreys, lupaus uuden elämän alusta. Sinä kuuntelet lintujen aamun ensimmäisiä säveliä, hieroen unisia silmiä. Tietäen, tulee sateen jälkeen pouta, kyynelien jälkeen hymy. Ainakin uskot niin. Hymyilet. Sydämen piirtäessä auringon ensisäteellä päivän kakkaran. Elämän jatkaessa kiertokulkuaan. Aamusta iltaan, illasta yöhön. Syksystä talveen, talvesta kevääseen, kesään. Ja sinä istut hyttyisenä maailmankaikkeudessa, juoden aamukahvia. Sinä, Routaisen maan lapsi. Ja sitten semmoinen illan viimeinen runo tässä, mikä on mulle hyvin rakas runo ja minkä mä yleensä lausun aina lopuksi tässä teille kaikille. Runon nimi on Alttari. Polvistuneena rukoukseen sille alttarille, jonka luontoäiti loi kallioiselle luodolle, missä meri ja taivas yhtyy yhdeksi viivaksi, elämän alttaritauluksi. Laskevan auringon väreitässä kumpuilevat pilvet purppuraan, etääntyvien purjeiden kadotessa horisonttiin. Tuulen laulaessa viimeisiä säveliä, päivän taittuessa yön syliin. Lausuu hän äänettömät ajatukset, huulien hiljaisina sanoina sydämestä, rukouksena huomiselle. Kiitoksia kaikille.